Hyvät juhlavieraat, arvoisat Saaren kirkon orpokotijuhlien väki. Olemme kokoontuneet juhlille mielenkiintoisessa maailman tilanteessa ja samalla suomalaisen yhteiskunnan kiristyneessä ilmapiirissä. Aiheemme rohkaiskaa mielenne on enemmän kuin ajankohtainen. Saaren kirkon juhlat täällä raukoilla rajoilla, kaukana ei missään, ihmeellisine nimineen, on mielenkiintoinen ilmiö. Yli 75 kertaa samalla paikalla, kaukana kaiken keskuksesta. Tai ehkä mieluummin me muut tänne tulleet olemme olleet kaukana. Täällä ollaan lähellä. Lähellä Jumalaa, mutta myös lähellä rajaa, jossa toisella puolella ovat erilaiset tunnelmat. Mutta millaisessa maailmassa elämme ja olemme ja työtämme teemme? Sitä pohdimme tänään 3 eri puolelta. Ensin käsittelen lyhyesti maailman ja Suomen tilaa, sitten tätä Parikanniemen työtä ja sitten kolmanneksi, miten tämä rohkeus voisi näkyä meidän elämässämme. Ensiksi globaalit kriisit ovat olleet ja tulleet jäädäkseen. Koronat, ilmastokriisit, Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan ja energiakriisi ovat vain seuraus jostakin ja alkusoittoa johonkin. Maailma on globaalissa kriisissä ja siitä emme voi äänestää. Me olemme siinä mukana. Ja tiedätkö, meihin myös vaikutetaan monella tavalla ja meistä kerätään jatkuvasti tietoja eri yritysten ja suurten somealustojen kautta. Meistä siis tiedetään enemmän kuin ymmärrämme. Hallitusneuvotteluissa Säätytalolla keväällä ja alkukesästä oli oma jaosto kyberturvallisuudelle ja hybridivaikuttamisen torjumiselle. Tiedoksi, että me emme riidelleet siellä, koska yhteinen turvallisuus yhdistää enemmän kuin erottaa. Kahtia jakautunut maailma näkyy myös Yhdysvalloissa, Afrikan valtioissa ja myös täällä Euroopassa ja Suomessa. Tähän myös media meitä haastaa. Jatkuvasti pitäisi löytää 2 ääripäätä. Ei lähes yhtään ajankohtaisohjelmaa televisiossa, jossa tämä ei toteutuisi. Piispan vaaleissa tämä otetaan aina esille ja jatkuvasti meitä haastetaan, kenen puolella seisot. Samaa toivotaan hengellisiltä juhlilta. Penkkirivien pituus, ruokamäärät ja virren veisuu ei riitä uutiskynnyksen ylittäjäksi. Vuosia sitten erään hengellisen kesäjuhlan viestintä vastaavalle soitti suuren lehden toimittaja kysyen, onko teillä siellä juhlilla mitään sellaista, mikä ylittäisi uutiskynnyksen? Tarkoittaen näitä erilaisia kiistakysymyksiä ja sensaatioita. Tämä viestintä vastaava, nyt jo edesmennyt, joka itse asiassa oli lähetystyöntekijä, vastasi näin. On meillä tämä Golgata, mutta se taitaa kuulua ennemminkin ulkomaan uutisiin. Kolmanneksi turvattomuuden lisääntyminen, mikä näkyy esimerkiksi lapsi- ja nuorisorikollisuuden lisääntymisenä, yleisenä turvattomuudena, turvallisuuden myymisenä, jolloin sitä ennen luodaan turvattomuutta, joka saa aikaan ostamaan turvallisuutta. Tiesitkö, että Saaren juhlien turvallisuussuunnitelma sisälsi yli 25 sivua? Suomen liittyminen NATOon ja sen edellä ihmisten mielialojen muuttuminen nopeasti yllätti, sillä niin nopeasti me näimme, millaisessa maailmassa elämme, ja tuossa muutaman kilometrin päässä on oikeasti valtio, joka käy brutaalia sotaa Euroopassa. Me pelkäsimme NATOa, vaikka itse jo vuonna 2008 Afganistanissa puoli vuotta kannoin NATOn merkkiä Suomen lipun kanssa palveluspuvussani. Myös maanpuolustustahdon lisääntyminen suomalaisten keskuudesta kertoo tästä turvattomuudesta.
Hyvät ystävät, tällaisessa maailmassa ja Suomessa me elämme. Tästä menemme sitten yhteiseen toiseen asiaan, Parikanniemen työhön ja tähän uukuniemeläiseen liikkeeseen. Parikanniemen säätiön hallituksen toimesta uusi strategian pari vuotta sitten ja nyt sen linjauksia on jalkautettu ja huomaatte sen esimerkiksi lukemalla Kontti-lehteä. Perustehtävä meillä on selvä: lastensuojelu ja julistustyö eri työmuotoineen sekä ystävätyön hoitaminen. Martti Paajanen heinäkuussa tänä kesänä 93-vuotiaana poisnukkunut säätiön hallituksen entinen puheenjohtaja puhui tästä lasten asiasta ja julistustyöstä ja siihen keskittymisestä. Säätiön hallituksen nykyinen puheenjohtaja Markku Liukkonen on puhunut tehtävästä, mikä meille on uskottu, meille on annettu. Tähän keskittyminen on auttanut ainakin kahdessa mielessä. Ensiksi, tiesitkö, koronan aikana me selvisimme taloudellisesti melko hyvin, koska ei ollut paljon rönsyjä poistettavana. Toinen asia, että onko niin, että tämä hengellinen herätysliike on välttynyt pahimmilta repeämiltä ja julkisilta riidoilta, koska lasten etu ajaa edelle. Siedämmekö toisiamme hiukan enemmän, kun tiedämme, että lapsi tarvitsee meitä enemmän? Mitä Parikanniemen ystävissä säätiössä ja sen takana olevassa uukuniemeläisyydessä on aina vuosikymmenten aikana muistettu ja tehty? Otan 3 asiaa esille. Ensiksi tämä pidetty lapsista huolta. Tämä hengellinen toiminta ja julistustyö, mikä rakentuu lastenkodin tukemisen ympärille, on itse asiassa ollut aikanaan merkittävä linjaus. Parikanniemen ystävien nykyinen puheenjohtaja Kimmo Jaatila, sivistystoimen johtajana ja rehtorina Enonkoskella työskentelevä, on sanonut, että Parikanniemi on itse asiassa Suomessa viimeinen oikea pietismin linnake. Täällä orvoista ja vanhuksista on pidetty huolta. Erkki Leminen linjasi, lapset on hoidettava, maksoi mitä maksoi. Mutta strategiatyössämme linjasimme tämän orpolapsista huolehtimisen myös ajatuksen, tähän hengelliseen liikkeeseen mahtuu myös hengellisiä orpoja. Tervetuloa ottamaan oma paikkasi. Hyvät ystävät, vuosittain näillä hengellisillä juhlilla meiltä johtajilta odotetaan linjapuhetta, jossa sanotaan suoraan, missä ollaan ja mihin mennään. Näin myös Suomessa kristillisillä kesäjuhlilla on tänäkin vuonna tehty. Liikkeet ottavat kantaa, tekevät linjauksia ja rakentavat yhteyttä ja tarvittaessa etäisyyttä muihin. Ja heinäkuun puolessa välissä kristillinen lehdistö ilmoittaa sen kaiken julkisuuteen, vaikka puolet kesästä on vielä elämättä ja orpokotijuhlat on jäljellä. Miten uukuniemeläisyys asettuu tässä? Olemme hengellisenä liikkeenä vaikea laittaa selkeään muottiin, koska emme ole kummassakaan ääripäässä, jos sellaisia on, jos sellaista halutaan rakentaa. Luotamme Raamattuun, rakennamme yhteyttä, julistamme Kristusta, uskomme uskontunnustuksen mukaan, erotamme lain ja evankeliumin, muistutamme regimenttiopista, kunnioitamme laillisesti asetettua esivaltaa, pidämme lähetystyötä esillä ja kristillisiä arvoja ja lopuksi pidämme suurena armona sitä, että meitä ei ole vielä kokonaan hävitetty. Mitkä terveiset lähetän täältä Saaren kirkolta? Haastan kaikki muut herätysliikkeet ja seurakunnat mukaan lastensuojelurintamaan. Lapset tarvitsevat tänään yhä enemmän rajoja ja rakkautta, lämpöä ja lohdutusta, katsetta ja kiitosta.
Aikuisia, jotka sanovat, olet arvokas lapsi, Jumalan luoma ja hänelle kuuluva. Tämä maailma, joka pitkälti huutaa isättömyyttä, isejä paikalle ottamaan paikkansa. Tähän rintamaan haastan teidät kaikki mukaan lastensuojelurintamaan. Mutta tuon uuden strategian kautta olemme menemässä myös uuteen. Meillä on selkeitä konkreettisia tavoitteita, joista yksi on uuden lastentalon rakentaminen. Se on iso haaste, josta olemme ystäville avoimesti kirjoittaneet. Tarvitsemme teidän tukea edelleen perustehtävän hoitamisessa. Olemme viime vuonna rahastoineet saatuja testamentteja tuohon tulevaan lastentaloon, jonka hinta-arvio on noin 800 000 euroa viiva 1 000 000 välillä. Meillä on selkeä tahtotila, että saisimme tuon talon rakennettua pitkälti ilman lainarahaa. Uskomme, että Jumala haluaa pitää työstämme huolta. Lapsia ei hylätä, maksoi mitä maksoi. Toinen asia tässä perustyössä uuden strategian kautta on tämä mielenkiintoinen ilmiö, joka näkyy näillä juhlilla, vaikka kuinka haluaisimme vanhasta pitää kiinni. Se on tämä digitalisointi ja mediatyön merkitys. Kännykkä välillä soi, kutsuen meitä lähetystyöhön, mutta tiedätkö, korona-aika pakotti monet henkilöt ja yhteisöt uudella tavalla suhtautumaan digitalisaatioon, verkon käyttämiseen ja mediatyöhön. Niin meilläkin. Orpokotijuhlien kohdalla on kysytty, pidetäänkö juhlat edelleen Saaren kirkolla. Vastaus on ei ainoastaan Saaren kirkolla, vaan Saaren kirkolta käsin radion, netin, sosiaalisen median ja muiden alustojen kautta kaikkialla siellä, missä ihmisiä on. Tiedätkö, viime vuonna sain konkreettisia kirjeitä. Kiitos, että huomioitte myös meidät, ikäihmiset, sairaat ja ne, joilla ei ole omaa autoa. Siksi Parikaniemen kontti on luettavissa netissä, vaikutamme eri alustoilla, radioissa, teemme verkkoon opetuksia ja mielenkiintoinen tapaus Mikkelistä, kun Järvi-Suomen valokuitu aloitti valokaapelien vetämisen Mikkelissä ja kuulin pari viikkoa sitten johtajalta, että noin 100 tilausta on jo tullut, niin ensimmäinen tilaaja oli Parikaniemi-säätiö. Tähän mediatyöhön me satsaamme lähitulevaisuudessa lisää ja ilmoitamme heti, kun on ilmoitettavaa. Toinen asia, yhteisen vastuun kantaminen. Tämä aika huutaa individualismia, omaa aikaa, itsensä hoitamista ja peiliin katsomista. Me loukkaannumme, uhriudumme, mökötämme ja odotamme seuraavaa jaksuhalia. Mutta tiedätkö, me korostamme nyt yhteisen vastuun kantamista. Kannamme vastuuta lähimmäisestä, luonnosta, oman kunnan ja seurakunnan asioista ja globaalia vastuuta. Olen viime vuosina korostanut parikkalalaisille näiden juhlien yleistä merkitystä. Viikonlopun aikana syömme kyläkaupasta ostettua ruokaa, majoitumme, mainostamme Parikkalan Rautjärven Sanomissa, tankkaamme, tuemme pienyrittäjiä ja käymme Orolla majoittumassa ja kesäteatterissa. Mikä sen tarkoitus on? Harrastaa sen alueen parasta, johon meidät on laitettu. Tämä on vanhan testamentin profeetan kehoitus. Jumala yli 100 vuotta sitten herätti täällä ja näillä seuduilla ihmisiä uskomaan ja auttamaan orpoja. Maksamme nyt tätä velkaa takaisin. Näillä seuduilla on aina kannettu vastuuta. Kun edesmennyt kenraali Ehrnrooth sodan jälkeen puhui sotilaistaan, hän mainitsi jossakin lähteessä, että hänen joukoissaan oli ihmeellisen pelottomia sotilaita. He ennen rintamalle lähtöä ja tositaisteluun lähtiessä kävivät polvilleen, rukoilivat, veisasivat virren ja lähtivät taistelemaan isänmaan edun puolesta. Tiesitkö, että nämä Ehrnroothin mainitsemat sotilaat olivat tämän hengellisen herätysliikkeen miehiä? Tiesitkö, että Mannerheim-ristin ritareista suhteessa kunnan ja kuntien kokoon eniten heitä lähti tältä alueelta? Miksi?
oma osuus hoidettiin. Tapasin parikymmentä vuotta sitten Savonlinnassa veteraanien joulujuhlassa punkaharjulaisen veteraanin. Keskusteltuamme en heti tajunnut, kuka mies oli. Kehuin hänen työtään sodassa, johon hän vastasi tällä tavalla: ei mitään, jokainen hoiti vain oman osuuden. Jälkikäteen googlasin tämän miehen tiedot. Hän oli Mannerheim-ristin ritari Eero Seppänen, joka sodan aikana yksin tuhosi useita vihollisen tankkeja, ja nyt hän vastasi: ei mitään, jokainen hoiti vain oman osuutensa. Kolmanneksi, mikä on leimallinen piirre tälle uukunämäläiselle liikkeelle? Se näkyy tuossa kirjassa, joka on tuolla seurakunnan pöydällä, Lähetysrakkautta Karjalan mailla. Se on leivän lähettäminen vetten yli. Se on mielenkiintoinen ilmiö tälle liikkeelle. Siksi täällä on aina ollut lähetysjuhla, lähetystyöntekijöitä vieraana, ja kohta keräämme kolehdin. Viime vuosina kirkossamme ja seurakunnissa on keskusteltu lähetystyön perustasta, merkityksestä ja roolista, lähetysjärjestöjen määrästä, ja mukaan on tullut myös ihmeellisiä linjauksia. Muutamissa seurakunnissa on evätty avustukset ja rahoitus tietyiltä lähetysjärjestöiltä. Siis kirkko ensin valitsee viralliset lähetysjärjestöt, käy niiden kanssa neuvottelut, valtuuttaa ne tehtävään, ja seurauksena yksittäiset valtuutetut, neuvostot ja seurakunnat ottavat heiltä rahat pois. Mistä on kysymys? Monistakin asioista, mutta otan esille vain yhden syyn. Tietämättömyys. Missä olosuhteissa lähetit työtänsä tekevät? Tässä pikkusen sitä avattiin näissä puheenvuoroissa. Millaisissa maissa tekevät työtä esimerkiksi kansanlähetys, kylväjä, sanansaattajat ja slöy? Hyvä ystävä, olen etuoikeutena saanut työskennellä ja vierailla ulkomailla paljon, asua siellä. Maita on ehkä lähes 80. Josko siitä nyt olisi hyötyä, mitä seuraavaksi sanon. Kerran kävin Kenian Nairobin slummissa messussa, jossa oli muun muassa AIDS-sairastuneita lapsia. Kun joillekin AIDS-lapsille ei löytynyt sijaa, suomalainen lähetystyöntekijä kantoi lapsia kotiinsa. Kerran Egyptin Kairossa kirkossa kohtasin seurakuntalaisia, joiden jäsenet asuivat kaatopaikalla. Kerran olin siellä Afganistanissa ja lensimme norjalaisilla Fokker-koneilla, joka tarkoittaa, että ikkunasta näki Hasarimaan yli, jossa nuo etnisesti ja uskonnollisesti vainotut hasarat asuivat. Siellä alhaalla se Leena työtänsä teki. Useita kertoja olen ollut suljetuissa maissa, arabimaissa, jossa kristityt kokoontuvat maan alla piilossa. Maissa, jossa vain radion ja muun median kautta saadaan yhteys ihmisiin. Olen konkreettisesti omilla silmilläni nähnyt, miten lähetystyöntekijät auttavat köyhiä, huolehtivat synnytyksistä, antavat vammaisille ihmisarvon, rohkaisevat naisia ja julistavat teoillaan ja sanoillaan Kristuksen rakkaudesta. Mistä järjestöistä on kysymys? Niistä, jotka äsken mainitsin. Uukuniemeläinen herätysliike, Parikanniemen ystävät, orpokotijuhlien juhlakansa täällä kirkossa radion äärellä, älkää unohtako ja hyljätkö näitä lähetysjärjestöjä. Seisokaa niiden takana, jos ei mitään muuta, niin oma osuus hoidetaan. Ja kun selän takana nyt muista puhutaan, niin kerron vielä yhden esimerkin. Noin 15 vuotta sitten olin Armeniassa, jossa vammaisten asema on äärettömän heikkoa. Meillä oli 12 hengen porukka opintomatkalla. Meidät vietiin kehitysvammaisten palvelutaloon. Ihmettelimme, miten puhdasta tuossa kodissa oli. Miten lapsia kohdeltiin kunnioittavasti ja rakastettiin. Kun nuo kehitysvammaiset lapset lauloivat meille vieraille laulun suomen kielellä,
Jeesus meitä rakastaa, Raamattu sen ilmoittaa. Me kaikki 12 vierasta itkimme yhteen ääneen. Mikä järjestö oli kyseessä? Joku Patmos-lähetyssäätiö, jonka äänituottaja tuolla alhaalla on lähettämässä tätä puhetta kaikelle kansalle kuultavasti. Selvästi syrjintää, kun joutuvat tällaista puhetta kuulemaan, mutta oma osuus vain hoidetaan. Lopuksi ja kolmanneksi, sinä ja rohkeus. Kerrotaan kahdesta miehestä, jotka näkivät saman kaupungin. Toinen ihmetteli, mikä pahuuden paikka, ja toinen, mikä mahdollisuuksien paikka. Niin, kun tätä maailman menoa katsomme, monet lamaantuvat. Pelko on selvästi lisääntynyt. Monet vetäytyvät, ollaan hiljaa, ei puhuta silloin kuin pitäisi. Otetaan esimerkki. Nyt on puhuttu paljon Ruotsissa poltetuista koraaneista. Se on oikeasti väärin. Toisen uskoa ei saa pilkata. Mutta miksi ei puhuta toisesta asiasta, joka tässä tuli esille, siitä, että kristityt ja kristinusko ovat maailman vainotuin uskonto tänään. Että tuhannet ja miljoonat Jeesuksen seuraajat joutuvat maksamaan kovan hinnan uskostaan. Tai että kyllä meillä täällä Suomessa täytyy valvoa, että meillä säilyy positiivinen uskonnonvapaus, lupa uskoa, kokoontua, sanoa mielipide ja laula virttä vaikka pieleen. Täällä orpokotijuhlilla ovat kaikki tervetulleita. Emme kysele kenenkään uskoa. Sinä, joka olet opillisesti väärässä, elämässä epäonnistunut, uskossa karille ajanut tai omassa yhteisössä hylätyksi tullut, tervetuloa hengellisesti orpojen kotijuhlille. Täällä saat olla rauhassa, mutta älä luule, että pystyt pakenemaan johonkin pylvään taakse tai pihalle telttaa. Kyllä me sinut sieltä löydämme ja kutsumme sinut ensi vuonna seurapuhujaksi tänne eteen. Miksi? Koska tämä on tavallisten syntisten armahdettujen liike, hengellisten orpojen kotijuhlat. Siksi älä menetä rohkeuttasi. Muistan kerran Turussa kirkolliskokouksessa oli ollut jokin vääntö ja turpiin oli tullut. Istuin autossa mielimaassa. Toinen kirkolliskokousedustaja tuli, laittoi käden olkapäälle ja sanoi, älä menetä rohkeuttasi. Tiesitkö, muutama vuotta sitten Irakin Mosulissa ISIS-järjestön terroristit tuhosivat kirkon, jossa oli pidetty messuja ehkä 1700 vuotta. He uhkasivat mennä Roomaan leikkaamaan paavilta pään irti. Tiesitkö, että pari vuotta sitten sama paavi vieraili Irakissa tuossa 4 kirkon aukiolla tuhotussa kirkossa ja piti messun julistaen anteeksi antamusta. Kristillinen kirkko ja hengellinen yhteisö tässä ajassa usein häviää, mutta lopulta olemme voittajia. Siksi Paavali sanoi, kiitetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, laupeuden Isä ja kaiken lohdutuksen Jumala, joka lohduttaa meitä kaikessa ahdistuksessamme, että me sillä lohdutuksella, jolla Jumala meitä itseään lohduttaa, voisimme lohduttaa niitä, jotka kaikkinaisessa ahdistuksessa ovat. Lopuksi, Kristuksen kirkko kestää kaiken. Tapetut kristityt, poltetut kirkot, häväistyn maineen. Epäiltynä olemme uskottavia, sielunsa myyneenä alkuvoimaisia, pirstoutuneena pyhiä. Koskaan ei ole antautumisen paikka, vaan aina mahdollisuus muuttua, eikä Tuonelan portit sitä voita. Kristilliselle kirkolle on julistettu kuolinkelloja vasta 2000 vuotta. Hajotettuna se on aina ollut läsnä ja koossa, häväistynä kunniassa, pelotettuna rohkea, maahan lyötynä kunniassa nouseva, unohdettuna kaikkien muistissa, salattuna aina näkyvä, lähetetty kirkko, joka seisoo lähetettyjen takana. Lopuksi ja aivan viimeiseksi. Entä silloin, kun sinua lyödään kovaa? Kun isku tulee kohti,
Henkilökohtaisesti se, mitä eniten pelkäsit, tulee kohdallesi. Kipu tulee paikalle kysymättä lupaa. Suru tulee seuraksesi ilmoittamatta aikaa, minkä viettää kanssasi. Se, minkä varaan rakensit, musertuu alas. Se, mihin turvasit, olikin poissa. Se, kun yhtäkkiä olitkin lyötynä maassa, kaiken menettäneenä. Mitä silloin? Otetaan vanhan kirkon opettajat avuksi. He sanoivat, että silloin keskity muiden auttamiseen. Tee hyvää. Hoida oma osuus. Ole luja ja rohkea. Rukoilemme. Rakkauden ja totuuden Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki, jonka kirkko on avoin kaikille, joka kutsuu kaikkia pelastukseen. Kuule rukouksemme niiden puolesta, jotka eivät tunne sinua. Kutsu heitä lähestymään sinun pelastavaa totuuttasi, että sinun nimeäsi ylistettäisiin kaikkialla maailmassa. Ohjaa ja inspiroi ja valista niitä, jotka kantavat evankeliumin ilosanomaa Jeesuksesta Kristuksesta eteenpäin. Vahvista meitä uskossamme, uudista kutsumuksessamme, lähetystyöhön meissä ja kirkossasi. Kasvata keskuudestamme uusia lähetystyöntekijöitä, joilla on valmiutta seurata sinua maan ääriin saakka. Tee meistä rakkautta, voimaa ja uskoa täynnä olevia, hyvyytesi todistajia, sinun kunniaksesi ja koko maailman pelastukseksi. Pyhien apostoliesi ja kaikkien lähetystyössä toimineiden pyhien esirukouksien tähden pelasta meidät. Aamen.